No niin. Tämä on aina eräänlainen juhlatilanne, kun Pelirami saa uusia koodeja. Tällä kertaa Application System Heidelberg, eli Ash Games, nimellä löytyy Steamista. Lähetti meille demoja, koska tänä viikonloppuna on Gamescom 2020 virtuaalisena netissä. Gamescom on siis keski-eurooppalainen niin kuin pelimessu, missä on aika paljon indie-pelejä esitteillä, ja nyt niitä on esitellään virtuaalisesti. Ja saatiin tosiaan niin kuin kasa koodeja demoihin, jotka ei ole vielä ilmestynyt, ja nyt päästään kokeilemaan niitä, että mäkään en tiedä tästä muuta kuin, että tämä on jonkinlainen point and click seikkailupeli. Lähdetään kokeilemaan. Ei ole tässä demossa näköjään musiikkia kuitenkaan. Eli en tiedä mitään pelistä muuta kuin, että ollaan jonkinlainen robotti ja seikkaillaan avaruussa. Kapteeni on kadoksissa. She's not here! En lue näitä ääne. Jaha. Vasemmalla liikutaan, oikealla tutkitaan. Neljä tavaraa mukana. Okei. Okei, eli nää on... Nää niinku... kasvattaa kasveja. Mä oon täällä alhaalla. Näen, että tää niinku söpöyteen on panostettu. Siinä on selkeästi avain. Okei, ja musiikkiboksit aina on joka pelissä semmosia, että niitä täytyy vääntää, koska ne on osa jotain ongelmanratkaisua. Avaruushamstri. Okei, Brainabilla. Please open your head. Aivomarsu. Mä tutkin vielä. Kaleidoskooppi. Kapteeni on yläkerrassa. Pitää sitä kapteeni. Tuolle robotille kyllä käyn huonosti. Kapteeni. Kapteenikin oli robotti kanssa. Oikeassa pelissä olisi pitänyt etsiä tämän demon takia. Se on löytynyt työkalu. Oho. Kapteeni pitää korjata. Tuo on vähän ehkä... No toi näyttäisi oikealta. Okei, eli se... Se muuttuu värilliseksi, kun se on oikein. Sen kapteenin ilman ohjeita. Ha. Morseaakkosia. Thank you.
Mitä asemalla on tapahtunut? Kvasikristalli on hyökännyt. Okei, ensimmäinen Crobotti. Crobottilla on kristalleja päässä. Siinä. Jaha, sitten vaan hommi. Okei, tää oli näin lyhyt testi. Ei vielä hirveästi päässyt kokeilemaan. Perinteinen seikkailu, hauskan näköinen toi taide. Tää on siis ihan alfa-versio, eli niin kuin ei oikeastaan edes niin kuin muuta kuin idean demoamiseen tarkoitettu. Mutta että saa nähdä minkä. Toi on ilmeisesti niin kuin tämmöistä ongelman ratkaisua, tämmönen ihan hauskan näköinen hahmo. Ja muita ideoita niin kuin tässä näin. Ihan hauskalta tuntuu. En tiedä muuta palautetta tässä voisi sanoa muuta kuin, että olisin voinut pelata vähän pidempään.